Meillä oli siis harppi alun perin. About 100 kilsaa, tunnin matka Helsingistä. Täällähän meillä on olosuhteet tehdä töitä, kun molemmat viihtyy hyvin. Elämässä pystyy olemaan se niin kuin kulttuurillinen ja kiinnostava kaupunkielämä ja sit samaan aikaan ihan siinä määrin kuin haluaa, niin pystyy nauttimaan tästä luonnon jylhyyden katsomisesta ja se tekee niin kuin elämästä täyteläistä, ei pelkästään työelämästä, vaan koko elämästä.